Moikka kaikille. Mä oon vuosia halunnut tuoda mun kiusaamistarina julkia. Mä ajattelin, että tää on nyt sopiva hetki kertoa se. Mä olin koulussa se ihminen, joka oli musta lammas erottavaisuudellaan ja musiikkimaullaan. Ja ne, jotka tuntee mut, niin tietävät, että mä en kovin helposti sitä vaihda. Että mä oon tosi bändiuskollinen. Ja mä oon edelleen sitä kaikille niille muutamille bändeille, jotka mun elämässä pyörii. Niin, mulla oli nuorena tosi vaikea koulussa olla, kun tunsin, että ei kuulunut mihinkään porukkaan. Ja mä olin pienenä tosi herkkä lapsi. Ja mä jätettiin koulun niin porukat ulkopuolelle. Ja mä aloitin myös runojen kirjoittamisenkin tosi nuorena. Ja mä huomasin sitten hyvin nopeasti, että se on se mun juttu, mitä mä haluan niin mun elämässä tehdä. Ja sitten rupes tulee faneja ja seuraajia. Ja sitten sitä kautta mä oon oppinut sen, että kun te tiedätte, että on ihmisiä, jotka tulee ns. Kehumaan sua sen tietyn maskin kanssa, tarkoittamatta sitten kuitenkaan sitä, mitä sanoo. Niin, mulla on käynyt myös mun ammatin kanssa monesti se, että tullaan sen maskin kanssa siihen kehomaan, joka on sitten myöhemmin selvinnyt kiusaamiseksi. Mutta mä oon sitten vaan oppinut tunnistamaan ne aidot kehot sieltä niin kuin nykyään. Ja tää on myös isoin syy, miksi mä en osaa kovin helposti kehoja ottaa vastaan. Että mä en halua kuulostaa runoilijana siltä, että mä en arvostaisi mitään kehoja tai muuta. Mutta se ei oo niin, että mä arvostan jokaista mun seuraajaa. Mutta mä oon vaan niinku tarkka siitä, miten mulle niinku jutellaan, koska on niin paljon saanut sitä kuraa elämänsä aikana niskaan. Mut on kasvatettu kotona silleen, että kaikki hyväksytään sellaisena kuin ne on. Ja mä ystävystyn tosi harvoin ja hyvin ihmisiin. Mä tarviin vuosikausien tuntemisen ennen kuin mä voin täysin ystäväksi ihmisiä sanoa. Ja se johtuu mun erityisherkkyydestä. Mä tarviin aikaa siihen, että mä totun asioihin. Mä tarviin vuosikausien luottamuksen ennen kuin mä pystyn olemaan täysin auki jollekin ihmiselle. Mut sit kun mä ystävystyn, niin siitä ystävyydestä tulee elinikäinen. Ja se tulee hautaan asti kestämään niille, jotka ansaitsee sen multa oikeesti. Ja sit mitä tohon erityisherkkyyteen tulee, niin se ei tarkoita sairautta. Se ei liity mitenkään mun vammaan, vaan se on yksi mun ominaisuus. Ja se tarkoittaa sitä, että mulla on vaan vahvaa tietämystä moniin osa-alueisiin, jotka on mulle tärkeitä. Elikkä sä voit kysyä multa runouteen liittyviä asioita. Mä osaan antaa sulle vastauksen niihin, jos sä haluat kysyä siitä. Sit sä voit kysyä multa suomalaisesta musiikista ja sarjoista ja elokuvista. Aika hyvin tunnistan suomalaisia näyttelijöitäkin. Voit kysyä niistäkin. Ja retropelaamisestakin tiedän hyvin paljon, että jos joku tarvii näistä
jotain, niin mä voin vastata sulle. Ja tällä ominaisuudella ei ole mitään tekemistä kehitysvamman kanssa, vaan erityisherkkyys on nykyään yksi normaaleista ominaisuustermeistä, mitä käytetään. Ja se on vaan, että meitä herkkiä ihmisiä on tosi paljon. Ja mä oon elänyt sen kanssa 12-vuotiaasta asti ja hyväksynyt sen. Että se herkkyydessä on pahoja hyviä päiviä, mutta näiden ominaisuuksien kanssa mä osaan tunnistaa hyvän ja pahan eron. Ja sit mä palaan siihen kiusaamisasiaan vielä, niin mulla on tehnyt monet kaveritkin myös sitä, että vuosikausia esitetään hyvää ystävää. Ja sitten selviikin aivan jotain muuta, mitä todellisuudessa on juteltu. Että jos mä oon kertonut luottamuksella jonkun asian jollekin, niin sitä käytetään mä vastaan. Ja mä osaan nykyään valita hyvin ihmiset lähelleni. Ja se hyväksikäyttö, mitä maakohtaan on tehty, niin se on sitten pikkuhiljaa loppunut oikeiden ihmisten ympäröimänä. Että mä en enää halua miellyttää kaikkia, vaan oikeiden ihmisten ympäröimänä musta tulee se runoileva sengenä, jotka kaikki tuntee sieltä peruskoulusta asti. Ja mulla toimii se sanonta, että laatu korvaa määrän ystävissä. Ja mä haluan rohkaista kaikkia olemaan sellaisia, kun on, se on niin elämän paras voimavara, että ilman sitä mun keuhkot ei toimi. Ja mä haluan olla tässä videossa nyt niin rehellinen kuin mä pystyn, niin 2015-2006, mä sanoin ton vuosiluvun väärin, niin 2006 vuonna mä mietin kiusaamisen kanssa niin kun itsemurhaa sen takia, kun sitä koulusta tuli niin paljon sitä nälvimistä. Juuri sen takia, kun mä oon mun rakkaimpien bändien semmonen soturi, että mä en kovin helposti siitä rintamasta poistu. Ja sitten mä myös kiusataan senkin vuoksi, kun mä keräilen paljon asioita. Mun hyllystä löytyy tosi monien artistien levyjä, mutta siellä on niitä kaikista tärkeimpien artistien levyt on eturintamassa. Niin on kiusattu esimerkiksi siitä, kun mä käytän paljon edelleen stereoita ja pelaan fyysisiä pelilevyjä tai konsoleita. Ja sitten kettuillaan siitä, kun mä en lataile niitä, niin kuin nykyihmiset. Mä vaan olen niin kuin runoilijana sellainen ja ysäri lapsena sellainen, että mä oon kasvanut fyysisen tukemisen kanssa. Eli mulle se on ihan arkipäivä ostaa se CD-levy tai mikä tahansa leffa tai näin. Niin mä tykkään käyttää fyysisyyttä sen takia, kun se tuo elämään konkretiaa. Ja ala-asteen loppuvaiheessa itse asiassa tämä kiusaaminen alkoi siten, että mä aloin huomata, että mä en olekaan pelkästään hetero, vaan mä pystyn katsomaan molempia sukupuolia.
mä huomasin sen jo hyvin sajaan ja ymmärsin, että on ihan fine juttu. Ja tota, mut mä tiedän, että se kaikille on fine ja on tajunnut senkin, että mä oon joutunut tämän asian takia vaihtaa kaveripiiriä. Ja sitten myös sen, että se on vaan joillekin tosi vaikeeta huomata, että mulla se musiikkimaku ei niinku vaihdu. Niin olen senkin takia vaihtanut oikeisiin porukoihin. Mä pidän yhteyttä niin kun muutamiin tärkeisiin ihmisiin. Ja mä pidän jaksamiseni mukaan aina yhteyttä ihmisiin. Eli tuo mun herkkyys liittyy myös siihen mun sosiaaliseen jaksamiseen. Eli jos mä rakastan jotakuta ihmistä tosi paljon, niin häneen mä sitten jaksan pitää yhteyttä. Että oikeat ihmissuhteet on, tai oikeat ystävyyssuhteet ja ihmissuhteet on mulle vähän niin kuin akkuja, jotka latautuu kuin itsestään. Ja tota, ja näin, että jos mä vetäydyn joskus, niin se ei tarkoita, että mä oon jotenkin ilkeä jollekin. Mä oon vaan rehellinen ja suorasanainen. Ja mä en halua pahoittaa sillä kenenkään mieltä. Ja mä haluan kiittää jokaista ihmistä niitä asioita, jotka on edelleen pitänyt mut tässä. Lorde Samsaa, kaikkea mitä on niinku löytynyt elämään. Tämä lista olisi loputon, jos minä niin jatkaisin tätä, mutta mun täytyy mun opettajaa kiittää tässä videossa siitä, että hän sai aikanaan pelastettua itsemurhalta, että mä olisin tehnyt se jo silloin, jos tota hän ei olisi jutellut mulle järjellä. Että se on ollut iso käänteen tekevä osa mulle. Ja siksi hän onkin sitten mun elämän tärkein ihminen vielä tänäkin päivänä. Ja se elämään jäänti on myös Lordin ja Samson ansiota. Ja tätä asiaa mä en halua enää peittää tai piilottaa millään pyyhekumilla, kun mä en enää halua tehdä niin. Että tämä video on niin kuin tämän naisen tekemä, joka tässä nyt puhuu ihan aukinaisena teille. Että mä en haluaisi olla kukaan muu kuin minä itse. Mä en enää halua olla kenenkään mielikuva tai kenenkään selostus. Ja mä en enää halua niin kuin elää toisten toivetta mukaan, että se loppuu mun nyt tähän. Että te päätätte itse, haluatteko ottaa musta paremmin selvää vai ette. Että se on teidän valinta, että näettekö te sen runoilijan vai singinen, joka elää tätä elämää. Että se on teidän valinta. Että se ei ole mun valinta. Että mä oon tehnyt sen valinnan jo hyvin aikaisessa vaiheessa. Ja oon tietoinen siitä, mitä mä todella tahdon ja mitä mä en tahdo. Mut mä haluan kiittää myös kaikkia haukkuja siitä, että ilman teitä mä en olisi koskaan oppinut tunnistamaan aitoja ihmissuhteita. Ja että teistäkin huolimatta mä edelleen mä istun tässä ja jatkan mun omaa polkua ja elämää ja tekemisiä. Ja on just se erilainen ja erottuva ja hassu, mikä mun täytyykin olla. Että ei mulla muuta.
Että kiitos kun teitte minusta minut.